Mulla oli eilen semmonen hyvä fiilis, mä en stressannut mistään. Mä olin silleen, että elämä on niinku hyvin. Niinku ylppärit loppu eilen. Yli eilen loppui ja sit eilen mä olin silleen, wow, että ylppärit on loppu ja mun ei tarvii enää stressata yhtään mistään. Ja sitten, kun mä oon menossa nukkumaan, niin mun aivot on vaan silleen, teatteridiplomi. Ja sit mä olin silleen, ei! Teatteri on ohi ja tehtiin hyviä juttuja ja nyt mulla on luottavainen fiilis siihen, että kyllä tää valmistuu ja mun näyttelijät on motivoituneita ja valmiita tekemään kaikkensa tämän näytelmän eteen ja tosi hyvä fiilis. Ja tehtiin semmonen hieno kaaviohommeli ja just lopputreenit ja kirjoitin päiväkirjan, että missä minä voisin kehittyä ohjaajana ja että mihin pitää kiinnittää treenissä huomiota, koska uudet näyttelijät, joiden kanssa en ole ennen työskennellyt, niin nyt tiedän sitten, että miten heidät saa aktivoitua. Niin se on hyvä. Ja muutenkin semmonen positiivinen fiilis ja joo. Oli rankka päivä tänään oli tuotantopalaveri ja sitten vielä treenit. Ja treeneissä niin tuntui, tai kun on tottunut siihen, että nyt kun alettiin kohtaustreeneihin, niin tai kun pyysin, että olisi opetellut ne replat, niin eipä ollut hallussa kaikilla. Ja sitten kun pyysin, että no näytelkää vaikka eikä se kohtaus ja sitten mä voin keskeyttää, kun tulee jotain lisäyksiä, niin huomasi, että ei ole ehkä kauhean hyvin sitä tekstiä sitten luettu tai ymmärretty tai ei uskallettu tehdä. Mutta niin kun tuntuu, että ne oli semmosia niin sulaa vahaa ja mä yritän muotoilla heitä niin kun paikoilleen avuttomasti ilman apua. Ja sitten jotenkin kyllä se sitten lähti luistamaan, mutta ei siinä niinku ollut mitään pointtia, kun tuntui, että ne kaikki oli niinku mun ajatuksia, joita ne näytteli, eikä niillä ollut omia ajatuksia oikein taustalla. En mä oikein osaa selittää tätä paremmin, mutta tällaiset fiilikset. Mutta ainakin me saatiin nyt yksi kohtaus tehtyä. Ja Nella ei näkynyt ollenkaan treeneissä, mikä oli niinku what, koska se ei edes ilmoittanut. Mut joo, nyt mä oon ihan loppu ja nyt mä vaan haluan pitää pienen breikin. Mut mä sain siihen prologiin hyviä ideoita kyllä. 4 kokemusta siitä, että mitä tarkoittaa, että sun pitää olla paikalla joka treeneissä tai mitä tarkoittaa, että sun pitää opetella ne replat silloin kun mä sanon, koska nytten tänään treeneissä niin oli tosi hidasta ja vaivalloista, kun ei ihmiset ollut opetellut reploja eikä sisäistänyt sitä juttua, eikä se ohjaajan työ ole sellaista, että mä kädestä pitäen pakotan ne tietyille pisteille seisomaan ja sanomaan jotain, vaan niiden pitäisi itse näyttää eteen ja mun pitäisi muokkaa niiden ajatuksia, eikä silleen, että mä näytän vaan mun koko vision siihen lavalle. Ja just, että kun mä tarvitsen heidän näyttelijän työtään, koska mä ohjaajana en halua tehdä heidän näyttelijän työtä ja ohjaajan työtä, plus sit valo ja ääni ja puvustus ja nää, niin silleen, joo.
oli ihan mahtavat treenit. Tuntui siltä, että tästä siinä on kyse, tästä siinä ohjelmassa on kyse. Jotenkin sain toteuttaa mun visioita ja tuntui, että energiat oli silleen, että kaikki me tultiin ihan väsyneenä treeneihin. Kaikki me lähdettiin ihan superenergisinä treeneistä. Niin se oli niinku wow-kokemus. Tai sillä, että se energia tarttu, koska kun mä oon yrittänyt silleen, niinku, että vielä jaksaa painaa silleen, niinku, että niistä näyttelijöistä on siihen, jos ne vaan uskaltaa. Niin tänään oli kiva, koska kaikki uskalsi. Ja jotenkin tuntui siltä, että se mun semmonen, kun mä yritän niin paljon, niin se palkittiin. Ja mä olin silleen, wow, oh my god, tää on niin siistiä. Tai se niinku semmonen yhtenevä yhteys löytyi. Ja mä olin silleen, wow, mitä hittoa. Että ne treenit oli maailman parhaat treenit ikinä. Ne kesti 3 tuntia. Mut silti niinku best. Mut joo, mun pitää kyllä silti puhua tosta sitoutumisesta vielä, mutta niinku toimii. Kyllä, haluan ohjata tulevaisuudessakin jotain. Musta tuntui myös tänään, että mun niinku ohjaustyyli muuttui vähän niinku edelliskerrasta. Ehkä senkin takia, että mun ei tarvinnut niinku koko ajan pitää ihmisiä aktiivisena ja niinku ylhäällä silleen, että seiso saatana. Mutta niinku, että musta tuntui, että niinku, että mun ohjeet oli parempia ja harkitumpia. Mä osasin silleen hakea sen, niin kun, että mitä näyttelijät tarvitsee, että ne uskaltaa tehdä. Ja toi on niinku jopa ehkä parempaa kuin näytteleminen itse niinku tietyllä tasolla, koska joo, sä voit antaa sun kaikessa näyttelijänä, mutta silti se on niin erilaista se ohjaaminen kuin näytteleminen. Tai niinku, se ohjaaminenkin on, siinä on tosi paljon samoja piirteitä kuin näyttelemisessä. Ja niinku, sun pitää olla ohjaajanakin olla koko ajan niinku, energiatasot tosi korkealla, että ne muut niinku, inspiroituu ja jaksaa tehdä sitä. Niinku, on ollut upeata kokea jotain tällaisia flow-tiloja. Mä toivon, että meillä tulee olemaan pidempiä treenejä, joissa koemme yhdessä flow-tiloja, koska toi oli niin kiva. Ja mä uskon, että kaikki silleen inspiroitu tosta. Paitsi mä en tiedä, että no Nellallakin oli kyllä kiva, mutta se joutui olemaan siellä niinku tunnin aluksi ihan turhaan, niin se aikatauluttaminen pitäisi vielä sumplia kasaan. Mun pitää kohta kirjoittaa se teksti ja kaikki niinku tommoset Lindan tehtävät painostaa mua. Mutta kyllä mä niistäkin selviän. Yeah. Ja se prologi pitää muuten kirjoittaa nyt mahdollisimman pian. Mut overall fiilis tosi hyvä. Tää oli vähän kuin niiden ekojen treenien jälkeen. Tai no ei nyt ihan, koska tää oli paljon parempi tunne, mut silti silleen vähän samanlaiset fiilikset, että huomaan tässä niinku pattern, että joka toista on hyviä treenejä, joka toista huonoja. Että en tiedä mistä sekin johtuu, mutta juu, tällaisia mietteitä. Ihan sikahyvältä kuulostaa ja silleen, jos sulla on aikaa, niin kyllä sä voit parannella tuota, mutta toi riittää mulle kyllä ihan toinkin, että toi oli ihan oikein hyvä. Kyllä.
ihmiset tuli myöhässä treeneihin ja sitten mä olin siellä Lindan kanssa kahdestaan yhdessä vaiheessa. Ja sitten en vetänyt lämpää, koska oltiin sen verran myöhässä aikataulusta, mutta olisi kyllä pitänyt ehkä vetää se lämpä, koska ihmiset oli sitten ihan niin kuin jossain muussa maailmassa, vaikka me tehtiin kyllä lukuharjoitus ennen kuin me alettiin treenaa kohtausta. Ja fiiliskierroskin, paitsi Allun kohdalla. Mut joo, ja sit kohtaustreenit meni ihan ok, mutta ei sitäkään oikeasti ollut kauheasti, tai ei sitä pystynyt kauhean kauan treenaamaan, kun Linda jo keskeytti ja oli silleen kiitos, ja sit mä olin silleen apua, koska ei sekään mennyt ihan putkeen, tai että ei päästy niinku melkein ollenkaan niinku läpi vaan eka, ja sit katsottiin treenin jälkeen se palaute, minkä Linda antoi, niin Allu itki siellä ja muuta, ja sit mä olin ihan silleen, niinku, että apua, että minkälaisen kuvan meidän treeneistä saa, että ei yleensä ole ehkä noin traumatisoiva kokemus olla treeneissä, mutta joo. Ja sitten sen jälkeen ihmiset oli niin löissä, että ei kukaan pystynyt keskittymään mihinkään, vaikka me tehtiin keskittymisharjoituksia ja muita harjoitteita, mutta ehkä se ei nyt niin paljon haitannut, että Linda näki tällaisen version, että joo, ja ihan hyviä ohjeita tuli, tai niinku aatelle käänteitä ja muita, niin se on hyvä. Silleen, et se ei tuu, älä nyt, koska älä nyt. Älä nyt! Älä nyt! Ina, älä nyt. Vittu saatana, mitä vittua? Pilkuviilaamista. Eli, let's go. Nyt. Ina! Älä nyt! Joo. Mut sun käsi vaan sillä. Sunnuntaina pidettiin äänitystreenit, koska piti olla normitreenit, mutta sitten Allu perus ja sitten Heini tuli sitten äänittämään meille ääniä. Ja siltä kannalta se oli hyvä, että se tuli nyt, koska nyt me voidaan treenaa niiden äänien kanssa. Maanantaina, eli eilen oli myös yhdet treenit. Ne oli salissa läpimeno, mutta sitten sinne tuli se joku random liikkaryhmä, liikkaopettajien joku kokous sinne. Sen heti sen läpimenon jälkeen niin palaute käytiin sitten pukkarissa ja sitten käytiin kohtauksia pukkarissa, joka ei ollut kauhean efficient eikä mitenkään kauhean järkevää, mutta tehtiin niin ja nyt ehkä näyttelijällä on sitten ehkä varmempi olo ja palaute on sisäistetty paremmin kuin se, että jos se olisi tullut vasta tänään se palaute. Mutta joo, tänäänkin on treenit, mutta mä oon vasta menossa sinne pian. Niin joo, tällaista. Sitten mä laitan semmoisen vähän, eka kertaa vähän semmoisen vihaisen viestin tai sellaisen, että mä annoin näkyä sen, että mua kiinnostaa tää prokkis ja että tää ei etene, jos ihmiset ei sitoudu. Niin musta tuntuu, että se nyt auttoi, koska ihmiset on tullut puhumaan mulle nyt niiden personal-ajatuksista, joka on niinku hyvä juttu, että koska ihmiset on alkanut tiedostaa sitä, että niiden ei pidä antaa niiden omien semmoisten bad-ajatusten vaikuttaa sitten tuohon itse hommaan. Yes. Eipä mulla muuta. Mä toivon jännitettä. Mä toivon koko kehon aktivoitumista ja koko kehon tilaa. Mä toivon, että jokainen ajatus lähtee tässä hetkessä. Mitä mä tunnen tällä hetkellä? Mitä mun kuuluisi tuntea?
kysynyt sulta. Mitä sanoi? Sun sanoi. Mun sanoi. Valmiit. Kohta väripuhelin. Ota kun mä teen teille esityksen, kato. Mun tää Pussikin tarvitaan. Se on ja sit se on niinku... Ina, mä olen osa sua. Sä olit osa mua. Voi rakas, kun sä et nyt ymmärrä. On viittaa mun päähän. Se on hyvä, että teette Katsomaan upeaan näytökseen. Reuna. Ihan vitu. Tämä Nää toimii! kertoo tytöstä ja artistiosta ja miten se vaikuttaa läheisiin. Hei, voidaanko tehdä tämmönen alkushow? Sitten tuottaa semmoista savua ja sitten se... Welcome! Valot tippuu, se on kiva. No osaa myös replat nykyään aika hyvin, se on hyvä. Vielä jää semmosia taukoja sinne, kun niitä reploja ei osata. Mutta silti silleen mä sanoisin, että nyt on tosi hyvässä vaiheessa. Et vielä pari läpimenoa ja sitten mä luulen, että se alkaa olemaan jo aika kondiksessa se näytelmä. Että ehkä semmoista just jännitettä, tahdon suuntia selkeämmäksi, jotain tällaista, mutta se on tosi pientä enää. Tai että se, nyt siinä on niin joku rakenne ja nyt sitä on mielenkiintoista katsoa. Kaikki ei toimi, osa saa lassahtaa se jännitys ihan kokonaan, mutta se on myös tilannesidonnaista ja sitä, että miltä niistä tuntuu sillä hetkellä. Treeneissä oli läpimeno, tai siis käytiin 4. ja 5. kohtaus sitten läpimeno. Ja siinä puolessa välissä mä päätin, että nyt tehdään semmonen harjoitus, että ollaan siinä hahmossa. Ja mä vähän lietson sitä hahmoa eteenpäin semmoiseen romahdukseen ja syvennytään siihen hahmoon ja annetaan sen hahmon puhua semmonen monologi tälle muulle ryhmälle, jossa hän esittelee jotain valitsemansa asiaa ja sit mä vien sitä ohjaajana johonkin suuntaan ja ruokin sitä tunnetilaa. Ja se oli oikeasti tosi efektiivinen. Mä näin heti ne vaikutukset. Jännite kasvoi ja muuta. Ja sitten mä huomasin myös sen, että ajatus tuli taustalle. Että jotenkin, että yksityinen muuttui yleiseksi. Niin se oli hienoa. Ja myös se, että sitten kun luettiin niitä reploja ja sitten osa unohti ne replat, niin sitten kun siihen tuli semmoinen paussi ja sit vasta se repliki, niin se näytti just siltä, että oli siinä niin kuin tilassa ja ajatteli, koska jotenkin kun siinä oli se, että molemmat katsoo toisiaan silmiin ja ne vaikuttaa hämmentyneet, niin se oli silleen wow, että niin kuin, et siinä oli jotain siinä niin kuin semmoista tilannesidonnaista ja ainutkertaista ja ainutlaatuista, niin sitten se oli tosi hieno havaita siinä. Niin, että siellä treeneissä oli semmoinen fiilis, että kaikki niin kun, kuunteli siinä fiilisringissä ihan oikeesti. Mä en nähnyt puhelimia melkein yhtään. Ja sitten sit sellainen fiilis, että kaikki halus olla siellä. Ja niin kun silleen, että kun meidän fiiliskierros saattaa mennä niin, että hitto tää on paskaa, mä en halua olla täällä, mutta yritän selvitä nämä treenit vielä. Mut siellä ne oli silleen, että hitto mua stressaa, mut mä tiedän, että se on mun mielen sisällä, se ei oo oikeesti tää näytelmä, tää ei oo paskaa, tää on kivaa. Ja niinku, että se ei ollut, sille ei niinku annettu niin paljon painoarvoa tai ei varoitettu, että tänään mä yritän, mutta tää on niin paska, että on vaikeaa. Tai niinku, en mä osaa selittää mitään.
Kato. Ota. Yeah, mikä toi on? Getting them angles. Ei oo ippasi jotain väärin. Mä oon aivan loppu, mut en haluaisi vielä nukkumaan. Mä oon aivan loppu. Sukalle. Tiedätkö mitä mä veittaan innolla? On siisti tyyli, style, helppo biisi, laulu, biisi. Cool on siisti tyyli on style, helppo on easy ja laulu. Kenraalissa varmaan valot ja äänet ei ole vielä kondiksessa, koska mun pitää jäädä sen jälkeen vielä säätää niitä. Mutta muuten kaikki pitäisi kyllä olla kondiksessa, joten yeah. Tulisi yksin, että tältä kanatakosalaatilta, tai siis tältä maistuu stressi. Kanatakosalaatilta. Nää on onnenkyyneleitä oikein. Vähän kestää. Siis hyvin meni oikeesti ja ihana palaute. Mä olin silleen, että oh my god, mä oletin jotain rämppiä tai jotain sellaista, että miksi sinä ohjasit tämän näin. Että olisitko ajatellut, että olisit voinut tehdä sitä paljon paremmin näin, mutta toi oli just semmonen täydellinen tommonen, että se sai mut ajattelemaan ajatuksia ja sitten samalla jo luomaan uusia näkökulmia, mutta niinku enemmän just niinku kiinnittämään huomiota siihen, mitä mä sain aikaiseksi, ja mä sain paljon aikaiseksi. Kun mä olin stressannut niin paljon niistä käänteistä ja kaikista, ja sitten
jotenkin se, että se oli silleen, että käänteet oli, mä lyön koko ajan tällä miksi mulla on henkari kädessä? Jännitteet näkyy ja kaikki, niin kuin, että kaikki oppi, mitä sä oot varmasti saanut klasusta ja muuta niin, että kaikki näkyy siinä. Se, että kun kaikilla on sitä ainutlaatuista näkemystä tarjottavana, niin mun ainutlaatuinen näkemys on juuri hyvä näkemys, joka sopisi kyllä varmasti teattereihin. Ja mulla on niin kuin ihan hirveä niin kuin semmoinen tarve päästä taas teatteriin ja tehdä asioita, koska toi avasi mun silmät. Mä opin tuosta palautteesta niin paljon. Ja se oli jotenkin vaan semmoinen puhdistava kokemus. Ja että kaikki sai semmoisen tosi hyvän pohjan lähteä työstämään. Niin musta tuntui, että olin ajatellut oikeita asioita ja olin ajatellut paljon. Ja ihan vitu hyvin meni. Myös niin söpö, kuinka näyttelijät luottaa ohjaajaan ja sen näkemyksiin. Ja jotenkin sekin, että esityksen jälkeen tullaan heti silleen, näyttikö se ihan tyhmältä, kun mä unohdin mun replat tai jotain tällaista. Eikä niitä oikeasti edes huomaa silleen, että ne on vaan sille näyttelijälle itselleen isoja tilanteita, mutta ei kenellekään muulle näy se. Niin mä oon myös oppinut sen, että ei sillä ole mitään väliä, että minä ohjaajana katson silleen, että wow, menipä hyvin ja toi virhe ei oikeasti haitannut mitään, että se jopa lisäsi semmoista tiettyä jännitettä ja hauskuutta ja tilannesidonnaisuutta. Ja sit näyttelet ihan siellä silleen apua ja sit mä se, että rauhoitu. Syödä ja mua pörttää ja sen takia mua oksettaa hyvä minä, mutta en mä unohtanut, mulla ei vaan ollut aikaa, kyllä mulla oli ruokaa, siis kyllä mä söin jotain, mutta en mä ehtinyt syömään mitään kunnollista, koska oli ihan hirveä kiire aikataulu koko ajan. Tai siis ei olisi muuten, mutta se, että kun mä hoidan kaikkea muutakin kuin ohjaan, niin sit mulla ei ole aikaa syödä. En oikein löytänyt tarkoitusta tälle kaikelle mun elämälle. Ja sä vaan huutelit itsellesi, ei! Ihan sen ymmärrän mua! Tiiäks, mä sattuu tosi paljon jalkaa, niin mulla ei tee mieli nousta seisomaan, mä oon sua. Mut kyllä mä ymmärrän sua. Kyllä mä ymmärrän sua. Et sä ymmärrä moina. Kyllä mä ymmärrän. Eikö vittu sun nimi on vittu Senja? Kyllä mä ymmärrän. Hei, anteeksi vaan seminaarisesti. Mä oon Senja eikä Ina. Lappu sä vittu muuttanut mua? Opeta! Kukaan! En mä siis varmaan tarkoita oikein kukaan, koska sä oot vähän psyko. Ei usko sua puuta!